Torikauppaa ei kovinkaan usein yhdistetä autoihin. Saamme raportin Puolasta, jossa kaupankäynti on saanut erikoisen vivahteen. Olemme täällä Varsovan Bemovon autotorilla. Tämä on joka sunnuntainen tapahtuma. Ihmiset tulevat tänne myymään ja ostamaan autojaan ynnä muuta autoiluun liittyvää tavaraa, renkaita, vanteita, varaosia ja niin edelleen. Tens Audi Quattro Super Sport. Proszę. Pali. Chodzi jak żyletka, nie? Działa? Musi działać. Nie, to kosztuje, panie. Drogo. 2 miliony. Nie, 200 papieru. Tämä on puolainen tapa tehdä autokauppaa. Omistajat tulevat myymään, he laittavat auton ikkunaan lapun, mikä on auton hinta, vuosimalli ja niin edelleen. Tämä on myöskin joka sunnuntainen markkinatapahtuma. Täällä on ihmisiä paljon sunnuntaikävelyllä. He ovat katselemassa autoja, ehkä haaveilevat auton vaihdosta tai uuden auton ostosta. To znaczy raczej się zorientować bardziej na spacer, rekreacyjnie. Tak, wyjątkowo na spacer zobaczyć, jakie mamy w tej chwili samochody na naszym rynku i zorientować się, jakie są ceny. No i jak wygląda? Rynek? Jak widać zresztą, a ceny, no to wiadomo, przelicznik dolarowy na złotówkowy. Tällaisia automarkkinoita on kaikissa Puolan suurimmissa kaupungissa, noin kymmenkunta. Puolaisten on hieman vaikea käydä sellaista autokauppaa kuin Suomessa. Laittaa lehti-ilmoituksia puhelinnumeroineen. Täällä on sen verran vähän puhelimia, ei kaikilla niitä ole käytössään. Kauppa on aina käteiskauppaa. Ostaja tulee rahat mukanaan, myyjä ottaa rahat, luovuttaa auton, kauppakirjat tehdään paikan päällä. Tämän jälkeen ostaja vain maksaa veron ja asia on selvä. Vähittäiskauppaa, osamaksua. Kauppaa ei autoilla käydä. Se on täysin tuntematon asia Puolassa. Dlaczego państwo wjeżdżacie z Kełdy? Bo jest strasznie gorąco, jedziemy się opalać. A co z interesem? Interes zostawimy na później. A ile pan ceni? Bardzo tanio, nie ma w ogóle klientów. Wszyscy się opalają dzisiaj. Okej, życzę powodzenia. Wzajemnie. Täällä Varsovan autotorilla on joka sunnuntai useita todella upeita uusia autoja, kuten esimerkiksi tässä takana. Niihin autoihin saattaa sisältyä seuraavanlainen tarina. Auto on ostettu Länsi-Saksasta. Puolalainen henkilö on ostanut sen, tehnyt kauppakirjat, mutta hän on tehnyt myös kirjaamattoman sopimuksen automyyjän kanssa. On sovittu nimittäin, että auto varastetaan. Kauppa on tehty, saksalainen saanut rahansa. Hän menee seuraavana päivänä poliisilaitokseen ilmoittamaan autonsa varkauden. Tällöin puolalainen uusi omistaja on jo maan rajojen ulkopuolella. Hän tuo auton maahan, kauppakirjan nojalla hän rekisteröi sen. Sen jälkeen hän myy sen tällaisella torilla. Voimme arvata, miten sievoisen summan tienaa sekä saksalainen entinen auton omistaja että tämä halvalla täällä autonsa myyvä puolalainen. Tämänkaltainen toiminta on usein järjestäytynyt. Tämä on tiettyjä liigoja, tunnettuja henkilöitä, jotka tätä tekevät vuodesta toiseen. Niin kauan kaikki on kunnossa, kun Puola ei kuulu Interpoliin, eikä länsimaista varastettuja autoja Puolassa jäljitetä.